sillä kaiken se tulee kestää. Kun Jumalan henki kohtaa, kirkkaus ihmiselle hohkaa. Se pimeyden läpi valaisee, kun osuu paikkaan salaiseen. Jumalan henki puhdistaa ja synti se vapauttaa. Se on kaikille sama mahdollisuus, kuka tilaisuuteen vain tarttuu. Sillä Jeesus on syntimme sovittanut ja kaikille mahdollisen antanut. Sitä Ristiinmäelle on kantanut ja henkensä siitä antanut. Kaiken se tulee kestää, kun Jumalan henki kohtaa, kirkkaus ihmiselle hohkaa. Se pimeyden läpi valaisee, kun osuu paikkaan salaiseen. Jumalan henki puhdistaa ja synti se vapauttaa. Se on kaikille sama mahdollisuus, kuka tilaisuuteen vain tarttuu. Sillä Jeesus on syntimme sovittanut ja kaikille mahdollisen antanut. Sitä Ristiinmäelle on kantanut ja henkensä siitä antanut.